Ja näin kehässä siis numero 36 Orivarsa Södergårds Emson. Sen isä on Johnson, emänisä Midwest Idelite, emänisä Mowley. Tämän varsan on kasvattanut ja sen omistaa Suvi Söderlund ja tämä varsa on myytävänä. Tämä varsa on elastinen, kaunis. Herätti heti positiivisia ajatuksia tuomareissa. Liikkuu ylämäkeen ja liike todella hienosti myöskin koko ajan niin kun paranee vielä tässä, kun varsa liikkuu. Varsakeltaan olevan sympaattinen ja harmoninen, kevyt rakenteinen, hyvin jalo varsa, harmoninen, kaunis pää lukee täällä myöskin. Ravista kerrotaan elastinen, aktiiviset takajalat, se on lennokasta. Liikkuu koko kehon läpi tämä varsa. Askellait ja upeita numeroita täällä myöskin on tulossa, eli 9, 9, 9, 9, 9 muun muassa. Myöskin tästä varsasta sanotaan täällä vielä, että tulevaisuuden kilpaura todella olisi tälle enemmän kuin sopiva. Ja pisteitä todella 8 puolta 9. Erinomaiset pisteet tälle varsalle. Varsalla on hyvä käynti myöskin, täällä vielä lukee 8,5, 8,5, 8,5 on täällä pisteitä, eli aivan upea, annetaan aplodit. Kiitoksia Södergårds.